Niin. Tuli käytyy postissa ja siellä oli tullut paketti, tämmönen paketti, kuulkaa, Saksasta. Jaa. Saksasta tullut. Mistäs päin Saksaa se nyt oli tullut? Sieltähän se, eikö tää nyt zoomaa hyvin? Kohdista nyt siihen. Sieltä. Chip from Ruxenden Germany. Joo, katsotaan mitä sieltä on tullut. Mä vähän epäilen mitä sieltä on. Pieni epäily mitä täällä on, mutta koska ei voi tietää. Mitä ne sakemonit meille lähettää. Saa nähdä, kuis äijä ei käy. No niin. Laitakos panas hetkeks toi tohon. No niin. Saksasta tuli ja ei tää kun vähän yli viikon kesti. Oho, niin kuin arvaattekin. Niin. Täältä tuli nyt kuulkaas tähän meidän siihen fryerin laitteeseen lisäosia. Elikkä, paperihan täällä on suojaamassa kuljetusta. Ja katsokaa, täältä löytyy tällaisia. Aha, täällä on oikein käyttöohjeetkin. Air fryer. What is your ears? Your ears. No niin, sieltä löytyi tämmösiä. Katos ku kivan näköisiä. Löytyi ottimet. Ainakin löytyi. Sitten sieltä löytyi. Mikähän vielä tää on. Tämä oranssi on varmaan se, kun kuumaa kattilaa tai jotain, jos nostaa, niin sieltä. Mitäs täällä on vielä? Oho, no niin. Täältä tuli tämmönen jonkunlainen ritillä kasvat pannu. Mutta ei mitään, mä teen toisen videon, kun mä avaan nämä kaikki valmiiksi. Katsotaan tarkemmin. Tässä on tämmöisiä jottimia. Tai mitä vielä, kun tutustutaan tarkemmin. Mutta tämmöistä fryerin lisäosaa sieltä saapui. Tuostahan vähän näkee, mitä sieltä on tullut. Ja näin. Mutta ei siinä mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.